1. Katsotaan muuten Pauli Pekkasen kiekka nopein eilen. 1.55. Juha Kallio pisteli sitten eilen 1.56. Lähellä niin kaukaa mennään. Katsotaan tässä kaikki järjestyksessä. Erma Koskela. 1.55. Mennään jossain vaiheessa kuvaan, kun ne menetään tuota Vuoksen rantaa. 300. Mennään jossain vaiheessa kuvaa sitä. Nyt on hyvä. Fast so far in the warm-up, Erma Koskela with the time 1:55.43. Erma Koskela siis huomasi parasta vauhtia. Tällä hetkellä tässä tästä. Eilen kun loppui niin kisat, niin moottoripyörät, niin arvo mitä? Me oltiin tuolla katsoa yhdet seisovaa. Mennään nyt alas. 1:13. Häh? Mennään nyt alas. Oota. Vincent Van Baal.